Mitäs kilkuttelet, veli? Voisitko lainaa mulle leka? Kiitos. Ole hyvä. Muista palautta. Joo. Terve, terve. Hei, Kaari Lindqvist. Janne Surakka. Sanna, terve ja tervetuloa. Kiva, kun pääsitte tulemaan. Mä järjestin teille tällaisen yksityisnäytön, koska tällä alueella niin talot on mennyt kyllä ihan ekalla näytöllä. Joo, me tarvitaankin hieman tilaa nyt lisää. Niin, tosi kiva. Mennään katsomaan ihan tuonne sisälle, niin näette miltä se näyttää. Joo. Hyvä näkö. Meinaako veli tosiaan muuttaa? Eihän se siitä autosta voi olla. Kenes jääkaapilla mä sittenkään? Saati sitten kuka pesee mun kalsan. Ja tässä tupakeittiössähän on parasta se, että se on tää avara yhtenäinen tila, johon mahtuu isompikin ruokapöytä. Ja kodinkoneista siellä on ihan uutta rosteriliesituuletinta ja sitten on tota keramista liesitasoa. Voitte ihan vaikka kurkata sinne ihan kunnolla. Ja pönttöuuni, se on käsityötä. Ja varsinkin talvella se on ihan valtavan hyvä lämmönlähde ja säästää energiakustannuksia. Eiköhän me katsota sitten kodinhoitohuonetta. Okay. Sinne päin. Itse asiassa ei. Siinä asuu tämän nykyisen isännän velipoika ja hän on kyllä ihan harmiton kaveri, puuhailee omia juttuja ja viihtyy omissa oloissaan enimmäkseen. Janne, kuulit, että tuossa asuu joku vanha poika. Ai jaa. Mikä toi on? Pääsit tulemaan näin lyhyellä varoitusajalla. Mulla meni toi edelleen näyttö vähän peruntu, niin sä olet sitten seuraavana listalla. Tosi kiva. Tää on aivan ihana talo. Ehkä vähän liian iso mulle, mutta mahtavalla paikalla ja mikä piha! Niin, pihalla nyt ei kannata mennä, kun on sitä siitepölyä, niin valtavasti. Mentäisikö vaikka katsomaan ihan yläkertaa ensimmäisenä? Kuka Sannan? No, hän on performanssitaiteilija, joka aina silloin tämän harjoittelee tässä pihamaalla. Niin minäkin. Ihana tavata saman alan ihmisiä. Aa,